Pojat. Ratkottajat ei ole hyviä. Late on toi Hassila oikein kova. Kyllä ne meni kärkeen siellä. Kyllä ne pirun kovaa lähti. Auketaan vauhtia. Joo. Kyllä nää Juuso hyytyy tossa vaan. Hyvä pojat! Aika kova alku on! On, sitten jos 3-5. Pojat on hyvässä vauhdissa. No. Mikä on 400 metrin väliaika tässä. Hyvä Ankka, tosi hyvä vauhti. Pidä. Sepu mukana vaan. Hyvä Late! Pidä vauhti, tosi hyvin tulee edelleen. Jaksaa. Sepu on 40 metriä matkaa. Ja Sepu. Hyvin tulee. Hyvä Late, kierros vielä! Ja Lauri Hassila alkoi viimeinen kierros. Samoin Petteri. No niin, hyvä Juuso! Hyvä Pete! Ankka! Pidä vauhti, tosi hyvin menee. Nyt duuni. Ei oo paljon enää, jaksaa, hyvä Sepu. Ja Lauri Hassi siellä vielä kehittää viimeistä kirjaa. Eli 1000 metriä tulee siinä sitten täyteen. Sanoisin, että tulee takaa Juuso Hassi ja Petri Lemmetyinen. Juuso voi ottaa Hyvä pojat!